Miltäs nyt tuntuu? No kyllä, tämähän on ihan älytöntä, että eihän Cannesissakaan ollut tämmöistä, että kyllä nyt täällä kyllä kelpaa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Rakkaat elokuvien ystävät, juuri tällä paikalla Kokkolan työväentalon oven karmin yläpuolella syttyi vuonna 2018, eli 5 vuotta sitten, kinovalokyltti ensimmäisen kerran palamaan. Ja kohta olemme todistamassa hetkeä, jolloin se sytytetään uudelleen ja sen jälkeen kinovalon alla saamme viettää loppuviikon näitä hienoja elokuvajuhlia. Kuitenkin tämä auringonpaiste, syksyinen auringonpaiste täällä Kokkolassa aiheuttaa sen, että vielä välttämättä tähän aikaan, kun 5:ltä tuo kinokyltti valo sytytetään, se ei pääse täyseen loistoonsa, vaan vasta sitten iltasella, kun hämärä koittaa. Tervetuloa! Ja vihreästä kadilottivillestä nousee Tornion lahja suomalaiselle elokuvalle. Mikko Mylylahti, vakiintunut. 2 ensimmäistä vuotta meni sellaisella Keskipohjanmaan kulttuurirahaston erityistuella, mikähän se oli. Saatiin hyvä startti ja ajateltiin silloin, kärkihanke. Kärkihankkeena 2 vuotta ja sitten ajateltiin, että ainakin se 2 vuotta pidetään ja sitten katsotaan, miten käy. Mutta sitten tästä on tullut niinku meille perusajaiselle hyvin rakas festivaali, mutta sitten on ollut mahtava huomata, että myös talkoolaisia on niin kuin, ovat selkeästi ottaneet sen omakseen, koska tänne on tullut niin kuin samaa porukkaa uudelleen ja uudelleen. Tämä Kokkolan kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunta on myöntänyt Juho Kuosmaselle Kokkola-palkinnon, joka jaetaan aina Kokkolan syntymäpäivien kunniaksi. Kokkolahan täysi 402 vuotta juuri. Ja sinulle on myönnetty tämä palkinto kokkolalaisen elokuvaestetiikan kansainvälisestä läpimurrosta. Loistavaa. Kiitoksia kokkolalaiselle elokuvaestetiikalle. Tervetuloa Kino Keski-Pohjanmaan pariin. Täällä yksi pihlaja ja Hannu Björkbacka. Tuolla takanani näkyvässä kahvilassa alkavat kohta Kokkolan kinojuhlien etkot. Siellä kahvilasahassa kokoontuvat keskustelemaan Kokkolasta elokuvakaupunkina Kokkolan valtuuston puheenjohtaja Tiina Isotalus sekä kinojuhlien taiteellinen johtaja Juho Kuosmanen. Ja miettimään vähän porukalla, hyvällä porukalla, että millaisia keinoja meillä oikein on rakentaa Kokkolasta Suomen hienoin elokuvakaupunki. Hyvää syntymäpäivää, Kokkola. Arvoisat keskustelijat, arvoisat panelistit, molemmille heti tällainen kevyt pieni kysymys. Mikä tekee elokuvakaupungin? Olen miettinyt, että Imanko tällä hetkellä se on enemmän musiikkikaupunkia tavallaan, mikä tekee musiikkikaupungin. Ne on kyllä siis aktiivinen musiikkielämä. Ja ehkä elokuvakaupungin tekee aktiivinen elokuvaelämä, mutta se on niinku vielä aika kaukana sit siitä niinku meidän musiikki
Turusta. Kyllä. Hyvä vertaus ehkä just tähän musiikkikaupunkiin sinällään, että sitten kun lähdetään palastelemaan, että mitä se kokkolalainen musiikkikaupunki tarkoittaa, niin kyllähän se tarkoittaa, että täällä on ammattitasosta, muusikkoutta, musiikin tekijöitä ja sitten, että se kene on niin kuin hirveän vahva ja monipuolinen. Se ei ole ihan yhden tai kahden ihmisen harteilla. Meillä on instituutioita, jotka on mahdollistaa sen niin kuin ammattilaisuuden ja sitten on koulutusta ja on harrastajuutta. Ja varmaan niin tämmöisillä palasilla sitä elokuvakaupunki ikään kuin merittiäkin varmaan sitä lähdetään hakemaan. Hyvää iltaa kaikille. Minulla on ilo toivottaa vieraamme tervetulleeksi Kokkolan elokuvakerros Sineman puolesta. Mä en ole tosi elokuva nähnyt, että sikäli hei koko alustaja. Elokuvahan on myös Kinojuhlien ohjelmistossa. Niin taisi olla ensin jopa meillä täällä isolla puolella, mutta sitten kun tajuttiin tämä päällekkäisyys Sineman kanssa, niin väistettiin sillä, että meillä se on sitten niin kuin kakkossalissa, koska ajatellaan varmasti tätä niin kuin, paikallista katsojakuntaa jonkun verran vietää näytös. Joo, siis tää oli Kelly Reichardt toi, niin kun mä kuulin, että toi Yhdysvallan teemavuotena Kinojuhlilla, niin Reichardt oli ensimmäinen ohjaaja, joka tuli mieleen. Tää on mun lempiohjaaja ja just tätä kiertolaisuusteemaa, mikä on meidän toinen teema, niin käsitellyt tosi monissa elokuvissa ja tässäkin tosi kiinnostavasti. Kinojuhlatärppinä voisi sen verran sanoa, että täällä on paljon tuttuja ihmisiä, jotka tieto muutenkin tulisi katsomaan sinne elokuvia, mutta noihin meidän drive-in-leffoihin on vielä muutama kymmenen lippua ehkä niin kuin jäljellä, ja niistä tehdään nyt lehtijuttua, ja niistä varmasti niiden rakentamisesta tehdään lehtijuttu, perjantai-lehteä ja näin, että mä uskon, että ne sitten hurahtaa nopeasti loppuun. Eli jos kiinnostaa tämä amerikkalainen elämys autolla elokuviin ja autostereoiden kautta leffan äänten kuuleminen tapahtumapuistossa, niin se on semmoinen ehkä, että siihen kannattaa niin kuin liput hankkia tänään tai huomenna. Mä oon orkesterin intendentti Marjukka Puutio, ja ihan pari sanaa haluan sanoa tässä aluksi. Tosi mahtavaa, että meillä on tällainen kaarsi Sapsin asiantuntijoita täällä keskustelemassa ja johdattelemassa meitä sitten tämän illan hienoon elokuvaelämykseen. Tämä on tehty vasta vuonna 1971. Hän oli 80 vähän yli. Ja näissä kaikissa, siis Chaplin kaikissa oli, kun hänellä oli todella tärkeä apurit tietysti. Hän oli mieletön melodikko, aivan käsittämättömät melodita, kuten illalla kuulettu hyvin. Tässä varsinkin lavea, hienoa tekstuuria. Mutta hän ei lukenut nuotteja, eikä myöskään osannut hän soitti viulua vähän väärin vasemmalta puolelta, mutta ei osannut nuotteja eikä harmoniaa, eikä sillä, mutta tapaili pianolla ja hyräili ja lauloi. No tästä toteutuksesta vielä voisin sanoa, että tässähän on pienen oopperan verran tätä tavaraa. Mä niin kun mietin tätä niin kun ohjaajan näkökulmasta, ja Chaplin oli ohjaaja. Niin kun hänen musiikkiaan, minun mielestä se, mikä siinä on kauhean hienoa ja joka on vaikuttanut hirveän moneen elokuvasäveltäjään, on se, että hän niin kun kirjoittaa niin selkeitä teemoja. Ja mun yksi suosikki juttuja on se, että esimerkiksi tässä poika-elokuvassa me tiedetään, mitä Chaplin katsoo, kun hän katsoo ohi kameran sen musiikin takia, koska se on pojan teema, joka siellä soi. Ja me itkemme, vaikka me emme näe sitä poikaa. Ja tämä on mun mielestä yksi, mikä tekee Chaplinin sävelkielestä kauhean merkittävän, ja se on nimenomaan elokuvalle. Ohjauksellinen, käsikirjoituksellinen juttu, jolla on ollut hirveä vaikutus mun mielestä niin kuin elokuvamusiikki yleensä. Mykkäelokuvat niin kuin, onhan ne hienoja, kun ne katsoo televisiosta, niin kuin tämäkin elokuva, niin tämä toimii, mutta väitän, että en ole yksin tämän ajatuksen kanssa, että se elokuva tapahtuu niin kuin, se ei ole vaan se niin kuin heijastus siinä kankaassa, vaan että se tapahtuu siinä tilassa. Ja sen myötä niin tuollainen live-musiikki, joka niin kuin vyöryy sieltä päälle, niin se myös muuttaa sitä koko niin kuin aikakäsitystä, ja se elokuva tuntuu paljon nopeammalle, ja se kokemus on niin kuin hyvin eri kuin vaikka sen katsoisi samalla musiikilla
televisiosta tai jopa elokuvateatterista, niin väitän, että tuollainen niin elävä musiikki vaikuttaa siihen, niin kuin se tuo siihen paljon kerroksia. Ja... Tästä ei kuulu. No niin, täällä paneelisten joukko saapuu. Juho Kuosmanen ja Hannu Björkbacka paikalla. Hannu Björkbacka saapuu täältä ja sitten orkesterin viulisti teidän, joka lupasi jäädä tähän vastaamaan niin orkesterin ja musiikkiin liittyviin kysymyksiin eri toteen. Miten Juho, niin sä itse teet elokuvia tässä päivässä ja nyt kohdattiin mustavalkoista ja mykkää elokuvaa ja sulla on semmoisestakin jonkin verran kokemusta, herättikö tää sussa jotain ajatuksia? Tämä elokuva tai joku muu tässä esiin tullut? Mun mielestä sama mieltä kuin alueet on, siinä totta kai siinä on elementtejä, jotka näyttää selkeästi vanhemmuudelle, vaikka minkälaiset meikit tai minkälaiset muskelit on kaverilla. Ja aina niin kuin, sehän on sellaista niin teatraalista, että siinä ei tavallaan se ei näytä sillä tavalla todella niin nykyään elokuvalta. Ja noin vanhoja autoja näkee vaan kinojuhlien avajaisissa. Kyllä. Mutta sitten tuossa tavallaan teemat tuntuu niin hyvin kuulostaa. Siinä komedia, vaikka se tuntuu vanhalle, niin mä oon itse kokenut, että kun näkee niin vanhoja komedioita, kylpykomedioita, elämän musiikin säästyksiä, että se jotenkin se katsomiskokemus on erilainen, että sitä on niin vähemmän kyyninen ja vähemmän niin katsoa, että uskonko mä tätä tai näin. Että se jotenkin se onnistuu parhaimmillaan niin riisumaan itseensä tavallaan kaikista vastalauseista ja sitä antautuvaa tämmöisen aika lapsenomaisen katsomiskokemukseen ja sitten nauraa semmoiselle niinkin hölmölle asioille henkilön kaatuille tai jotain tämmöistä ihan niin kuin. Tämän elokuvan kuvaukset kesti 17 päivää ja ne on, sieltä on tullut hurjia tarinoita. Siellä on hengenvaarallisia stunttemppuja, valtavaa ryypiskelyä ja tappeluja. Ja sivurooleihin oli valittu elokuvan jälkeen maailmanmainisen nousee Louis Brooksin, joka on elokuvan suurin tähti. Sanoin mellakoivia kulkureita ja hylkiöitä, jotka rahoittivat juopottelunsa työskentelemään ekstraajina elokuvatuotannoissa. Eli ihmiset olivat nyt töissä tässä elokuvassa vaan voidakseen juoda ja sitten aiheuttavat ongelmia. Ja Louis Brooks itse meinasi kuolla tehdessään tätä yhtä kohtausta, jossa hän kiipeää junan kyytiin. Kiitos. Ja Louis Brooksin tunnetuin työ on, jossa hän tekee Hulun rooli, on Pandoran lipas, jota saattelee tähän. Louis Brooksin näyttelemistä, siinä oli, mikä teki sitä poikkeuksellista, oli se, että mykkä ajassa, jolloin asioita artikuloitiin hyvin selvästi ja tavallaan usein aiheutti jonkinlaista ylinäyttelemistä, niin Louis Brooks ei sortunut siihen, että hän olisi ollut moderni näyttelijä mykkä ajalla. Ja sitten tätä kysyttiin häntä myöhemmin joskus, että miten hän sen tekee, miten hän on niin, tekee sen vaikean ammatin niin luonnollisen ja helpon näköiseksi, niin hän sanoi, että en tiennyt, että sen pitäisi olla vaikea. Ja elokuva meille säästää meidän hoviorkesterimme yhteistyökumppanin ajalla ennen festivaaleja. Okay, great, we can hear each other. Okay, thank you, and we have full house here. I was saying that I'm surprised and I'm hoping that even someone, I know at least two of my friends will come. Well, yeah, my name is John Westmoreland. I'm from North Carolina, and so I was doing some research into my family history at that time. Joo, eli yksi niistä biiseistä siinä albumilla oli tämmöinen All Saints Day, eli kaikkien pyhien päivä, miten se nyt käännettäisikään vähän tämmöistä niinku
menneiden sukupolvien tai tämmöisten niin kuin kunnioitusta, ja siinä yhteydessä hän alkoi tutkia sitten oman sukunsa tarinaa. And I basically was googling the name of my ancestors that I didn't know at that time that they came from Chaldea. But I was looking for my great-great-grandfather, whose name was Mati Kuta. And when I googled his name, what came up was a Wikipedia article about somebody who was called T-Bone Slim. And I realized very quickly that that was his son, that that was my, so not my great-great-grandfather, but that was the eldest son of my great-great-grandfather, was this T-Bone Slim. Ensimmäinen elokuva, joka näytän työväentalolla, jossa on tekstitykset. Ikävä kyllä tekstitykset on norjaksi. Tämä niin sai alkunsa tämän elokuvan tekeminen siitä, että alun perin hänen piti tehdä kauhuelokuva. Häneltä oli jotenkin, en tiedä kuka hullu semmoisen, oli tilannut tai pyytänyt tekisitkö. Niin sitten hän oli ruvennut miettiä, että mitä kauhu niin kuin on. Ja sitten tuli siihen tulokseen, että yksinäisyyttä ja elämän rajallisuutta ja sitä, ettei tule nähdyksi ja tunnistetuksi ihmisenä ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten se lähti tekemään kauhuelokuvaa ja tuossa sen nähtiin. pelottavaahan se on. Kate on nähnyt, tavannut kauhuun. Katinkaan voi ottaa selkeä tässä elokuvan jälkeen henkilö, joka on tavannut. Joo, onneksi et vaivannut sitä ennen elokuvaa, koska ehkä tulee vähän liikaa paineita. Mutta mä olin Kannin elokuvan juhlilla. 2001, eli se oli Kaufmanin suuren läpimurron jälkeen. Mä odotan, että koska se Kaufman tulee. Ja sitten se Kaufman tuli vihdoin. Ja se oli aika pieni mies, ja tuli siihen aika huomaamatta. Se istutti siihen tuolille, se ei katsonut ketään sen pöydän äärellä. Ja se sanoi jotenkin pienellä ja epätoisella äänellä, että please don't ignore me. Sitten mä otin kaikki jotenkin, että what? Ja silleen vähän niin kuin, että ei tässä mitään. Sitten se kertoi, että edellisessä pöydässä kukaan ei ollut kiinnittänyt mun mitään. Yksi toimittaja oli ruvennut lukemaan lehteä, yksi oli ruvennut räpläämään puhelin. Onko Kaufmanilla vaan tämmöinen niinku kirjallinen tausta vai onko hänellä joku teatteritausta, koska niinku tässäkin toisessa seitsemän jälkeen toisessa elokuvassa täällä festivaaleilla niin on kauppamatkustajan kuolemaa oltiin siinä tekemässä teatterissa. Ja sitten Anomaliisa, oliko se hänen animaatioelokuvansa, niin siinä oli tuosta Tšehovin pienoisnäytelmästä tupakan vahingollisuudesta. Niin onko hänellä joku teatteritausta, tiedättekö? Mun käsittääkseni ei, mutta siis käsikirjoittajataustaa monella niin kuin, tavalla. Että olette... Kirja viisas vaan muuten. Niin, hän on kirjoittanut myös romaani, jota mä en ole lukenut. Joo, mä en tiedä myöskään, mutta eikö hän ole kirjoittanut myös teatteria? En kysynyt sitä, vaan kysyn sitä, että sä oot runoilija ja tämä on tosi runollinen elokuva, niin haluatko sä puhua jotain siitä runouden ja elokuvan teon suhteesta tai miten ne taidemuotoina kohtaa toisensa? No, mä siis itse näin tämän nyt, mä näin eilen vaan puoleen väliin, mä säästelin vähän tätä ja olen mä siis tietenkin nähnyt tämän 500 kertaa, mutta mä en tiedä, pystyykö mä itsekään puhumaan tästä mitään, tämä oli kyllä huhhuh, mitä sitä on tullut tehtyä. mutta joo, totta, siis mun tausta on runoudessa ja kyllä mä uskon, että vaikea tietysti itse tälleen itseään kauheasti arvioida, mutta kyllähän se tietenkin tässä näkyy, että ei sitä niistä pääse niistä runoille ja vaatteista eroa. Mua kiinnostaa jostain syystä, mä tunnen suurta vetoa tämmöiseen niin kuin, mystiikkaan vähän niin kuin eri muodoissa ja sitä mä niin kuin itse tunnistan tässä samassa ja toki muistan tietysti, miten sitä kirjoitin silloin. Että... Oikeastaan pitää ehkä vastata niin, että tämä on käsikirjoitukselta on ehkä niin kuin emotionaalisin kokemus toistaiseksi, mitä mulla on tullut vastaan. Pohjasta kovempaa.
Joo, 18 kesällä. Sulla on mikrofoni siellä. Ei, valitettavaa. 18 kesällä luin ensimmäisen kerran ja se oli hyvin emotionaalinen käsikirjoitus mulle. Mä jäin sitä kovasti miettimään, että miksi. Tämä käsikirjoitus ei ollut ollenkaan valmis silloin, mutta maailma oli tosi valmis. Ja niin kuin muoto ei vielä ollut. Ja se on niin kuin suhde. Se on se päähenkilön katse, mikä mua siinä puhutteli silloin, eli kuinka hän katsoo elämää, kuinka hän ottaa sen vastaan. Siinä käsitellään niin kuin viattomuutta ja sen säilyttämisen kykyä. Ja silloin mulla rupesi oikeastaan niin kuin nousee mieleen oman Karjalan puolen. Äiti istuu tuossa kakkosrivillä. Äidin suvun, äidin tädit, jotka oli mulle ikään kuin mummoja, niin heidän sellainen levollinen tapansa ottaa elämän tuomia kaikenlaisia iskuja vastaan. Irmeli. No sehän on hyvin poikkeava niistä rooleista, missä minut yleensä niin on nähty, mutta samaa työtähän se on, rooli kuin rooli. Että tämä oli tämmöinen ja tämä tehtiin täysillä kaikkensa antaen, ohjaajaa tarkasti kuunnellen, uskoen, että eläväs lähetytty huitelemaan väärään suuntaan, niin haasteellinen, mutta näkyyhän tuo aisoissa pysyvän. Kannattaa tulla elokuvajuhlille, oli se sitten Kokkolan Kinojuhlat tai Espoo Sine tai Rakkautta ja Anarkia Helsingissä tai Sodankylän Midnight Sun Film Festival. Sillä niinhän se on, niin kuin vanha sanonta meille todistaa, että hyvä filmi, parempi mieli. Jollei hyvä elokuva, elokuvamusiikki ja elokuvan jälkeinen keskustelu auta, niin tauti on kuolemaksi. Baarimaar. Kaikki palvelut saman katon alla.